Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Tänään kokoonnumme yhteen pyhäinpäivän kynttiläkirkkoon. Hetken, joka on omistettu muistolle ja hiljentymiselle. Tämä on aika, jolloin sydämemme yhdistyvät surussa ja kaipauksessa, mutta myös rakkaudessa ja toivossa. Meillä on perinne sytyttää kynttilä jokaisen kuluneen vuoden aikana meistä pois nukkuneen muistoksi. Nämä liekit palavat merkkinä siitä elämän valosta, jonka he ovat jättäneet jälkeensä. Valosta, joka loistaa edelleen sydämissämme. Jokainen syttynyt kynttilän liekki on samalla pieni teko kiitollisuudesta, rakkaudesta ja toivosta, joka ei sammu. Kun luomme heidän nimensä ääneen, annamme kunnian ja kiitoksen jokaiselle ainutlaatuiselle elämän tarinalle. Nämä hetket muistuttavat meitä siitä, että vaikka menetys voi tuntua raskaalta, yhteys rakkaisiimme ei katkea. He säilyy osana meitä ja yhteisömme kudelmaa. Tässä kirkkohetkessä teitä palvelevat musiikissa Samuli Saarela ja kirkkokuoro. Kynttilöitä sytyttämässä ovat Vlad Punkka ja Anni Kuusmetso. Minä olen pastori Vesa Juli. Kaikkivaltias Jumala, siunatkoon tämän kynttiläkirkon. Herra, avaa minun huuleni. Niin suuri julista sinun kunniasi. Jumala, ole armollinen, pelasta minut. Riennä avukseni, Herra. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Niin kuin oli alussa, nyt on ja iankaikkisesta, iankaikkisen. Amen. Alleluja. Jeesus,
Niin kuin peura janoissaan etsii vesipuroa, niin minä kaipaan sinua, Jumala. Minun sieluni janoa, Jumala, elävä Jumala. Milloin saan tulla temppeliin, astua Jumalan kasvojen Miksi olet masentunut sieluni? Miksi olet niin levoton? Odota Jumala, vielä saat kiittää häntä. Jumalani, auttajani. Herra, anna heille iän kaikkinen levo. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisessa, iankaikkisen. Ilmestyskirjasta. Enkeli näytti minulle elämän veden virran, joka kristallin kirkkaana kumpuaa Jumalan ja Karitsan valtaistuimesta. Kaupungin valtakadulla virran haarojen keskellä kasvoi elämän puu. Puu antaa vuodessa 12 hedelmät, uuden sadon kerran kuukaudessa. Ja sen lehdistä kansat saavat terveytensä. Mikään ei enää ole kirouksen kahleissa. Kaupungissa on Jumalan ja Karitsan valtaistuin, ja kaikki palvelevat Jumalaa. He saavat nähdä hänen kasvonsa, ja heidän otsassaan on hänen nimensä. Yötä ei enää ole, eivätkä he tarvitse lampun tai auringon valoa. Sillä Herra Jumala on heidän valonsa. He hallitsevat kuninkaina, aina ja ikuisesti. Enkeli näytti minulle elävän veden virran, joka kristallin kirkkana kumpuaa Jumalan ja Karitsan valtaistuimesta. Kaupungin valtakadulla virran haarojen keskellä kasvoi elämän puu, joka antaa vuodessa 12 hedelmät, uuden sadon kerran kuukaudessa. Ja sen lehdistä kansa terveyden saavat, ei Jumalan ja Karitsan valtaistuin.
ensimmäisestä kirjeestä korintolaisille. Nyt ilmoitan teille salaisuuden. Me emme kaikki kuole, mutta kaikki me muutumme. Yhtäkkiä silmän räpäyksessä, viimeisen pasunan soidessa. Pasuna soi, ja kuolleet herätetään katoamattomina, ja me muut muutumme. Tämän katoavan on näet pukeuduttava katoamattomuuteen ja kuolevaisen huolemattomuuteen. Mutta kun katoava pukeutuu katoamattomuuteen ja kuolevainen kuolemattomuuteen, silloin toteutuu kirjoitusten sana. Kuolema on nielty ja voitto saatu. Missä on voittosi kuolema? Missä on pistimesi kuolema? Kuoleman pistin on synti ja synnin voimana on laki. Mutta kiitos Jumalalle, joka antaa meille voiton meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Se, mikä kylvetään katoavana, nousee katoamattomana. Mikä kylvetään vähäpätöisenä, nousee kirkkaana. Mikä kylvetään heikkona, nousee täynnä voimaa. Kylvetään ajallinen ruumis, nousee hengellinen ruumis. Jos kerran on olemassa ajallinen ruumis, on myös hengellinen. Puhe ylösnousemuksesta ei ole aiheena helpoin. Aiheesta ei voi oikein puhua suoraan, vaan vertauskuvien ja analogioiden kautta.
Paavali vertaa korintolaiskirjeessä nykyistä ruumista ja kirkkauden ruumista siihen eroon, joka vallitsee siemenen ja siitä kasvavan varren välillä. Alkukielen eli antiikin kreikan vartta tarkoittava sana voidaan kääntää myös ruumiiksi. Pimeään multaan kylvetty siemen katoaa ja kuolee. Jos tutkit maahan kylvettyä siementä ilman, että käännät katsettasi samalla tulevaisuuteen ja siemenestä mahdollisesti kasvavaan kasviin, et pysty näkemään pelkässä siemenessä ja sen hautaamisessa mitään mielekkyyttä. Siemenen kuolemassa siitä kuitenkin kasvaa uusi kasvi. Siemenen kuolema merkitsee aivan uudenlaisen elämän alkua. Tässä maailmassa kaikkea leimaa katoavaisuus. Kaikki mitä me näemme ja tunnemme, kaikki mitä me olemme, on katoavaista. Jopa meidän omat geenimme, jotka määrittävät sen, ketä me fyysisesti olemme, voivat vioittua ja kääntyä meitä vastaan. Taivaassa pyhän Jumalan läsnäolossa kuitenkin vallitsee täydellisyys ja siksi mitään vajavaista sinne ei voi viedä. Katoavan on pukeuduttava katoamattomuuteen ja kuolevaisen on pukeuduttava kuolemattomuuteen. Missä on voittosi kuolema? Missä on pistimesi kuolema? Kuoleman pistin on synti ja synnin voimana on laki. Näillä sanoilla Paavali pilkkaa profeetta Hoseaa lainaten kuolemaa. Vaikka Paavalin mukaan kuolema on vielä tällä hetkellä vallassa, sen päivät ovat luetut. Kristusta katsellessaan Paavali näkee jo kuoleman vallan tuhoutuneen. Paavali ikään kuin hengen silmin näkee, kuinka ilmestyskirjan ennustuksen mukaisesti viimeisenä vihollisena kadotukseen heitetään kuolema. Kuolemaa ei enää ole. Kuolema on saanut asensa ja voimansa synnistä ja laista, joka paljastaa synnin. Kuolemalla on ollut Jumalan lakiin perustuva oikeus ottaa omakseen jokainen, joka tekee syntiä, eli Aadamista lähtien koko ihmissuku. Me kaikki olemme yhtä syyllisiä Jumalan edessä. Siksi Jumalan piti lähettää oma poikansa maailmaan, pelastamaan ihmiset kuoleman vallasta. Herran Jeesuksen ansiosta kuoleman mahti on nujerrettu. Jeesus on voittanut kuoleman. Synnittömänä ja syyttömänä kuolema ei voinut pitää Jeesusta, ja merkiksi voitosta Herra Jeesus pukeutui taivaalliseen katoamattomuuteen ja kuolemattomuuteen. Jumalan lakia taas ei laitettu kuolleille, vaan eläville. Kristus kuoli pois laista, ja Paavalin mukaan Kristukseen kastetut ovat kastetut hänen kuolemaansa. Kristuksen voitto on myös kaikkien niiden voitto, jotka uskovat hänen pelastajana ja vapahtajana. Siksi jokainen Jeesuksen uskova tulee kerran osalliseksi samanlaisesta katoamattomasta ylösnousemusruumista kuin hän. Kiitos Jumalalle, joka antaa meille voiton meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Aamen. Jumalan auttaja, niin väkevän, vapahtaja.
Luemme nyt kuluneen vuoden aikana menehtyneiden seurakuntalaisten nimi. Helmikuussa haudattu. Kari Juhani Hyytiäinen, 79 vuoden iässä. Pirkko Anneli Kuusinen, 70 vuoden iässä. Adele Turkki, 94 vuoden iässä. Eeva Esteri Jussila, 85 vuoden iässä. Helka Aulikki Suojanen, 86 vuoden iässä. Vieno Kyllikki Hotta, 96 vuoden iässä. Airi Sanema Nordlund, 96 vuoden iässä. Mauri Aarne Tapio Suikkari, 71 vuoden iässä. Matti Veli Putkinen, 77 vuoden iässä. Martta Kyllikki Kettunen, 88 vuoden iässä. Keijo Erkki Häyhä, 86 vuoden iässä. Tuija Sinikka Matikainen, 67 vuoden iässä. Esko Tapani Nevalainen, 70 vuoden iässä. Matti Kalevi Rajaviita, 77 vuoden iässä. Aino Mirjam Kosonen, 92 vuoden iässä. Matti Kalevi Lattu, 65 vuoden iässä. Riitta Sisko Kyllikki Nevalainen, 73 vuoden iässä. Erkki Juhani Nevalainen, 84 vuoden iässä. Pirkko Liisa Erling, 85 vuoden iässä. Pauli Mikael Rantalainen, 85 vuoden iässä. Paavo Johannes Varis, 80 vuoden iässä. Salme Irene Mutanen, 85 vuoden iässä. Jorma Kalevi Kautto, 81 vuoden iässä. Maaliskuussa haudattu. Terttu Liisa Huhtanen, 88 vuoden iässä. Rauli Alisa Kaipainen, 88 vuoden iässä. Airi Anneli Toikka Vento, 75 vuoden iässä. Timo Petri Antero Haakana, 60 vuoden iässä. Lahja Elina Kokkonen, 95 vuoden iässä. Tyyne Elina Nousiainen, 86 vuoden iässä. Kaija Ellen Blankerstein, 85 vuoden iässä. Aino Annikki Jääskeläinen, 88 vuoden iässä. Alpo Kalevi Rautio, 86 vuoden iässä. Irja Annikki Kivelä, 96 vuoden iässä. Astrid Anita Kiiskinen, 76 vuoden iässä. Raili Annikki Silvennoinen, 84 vuoden iässä. Aino Inkeri Hämäläinen, 85 vuoden iässä. Pekka Veikko Kalevi Honkanen, 68 vuoden iässä. Varpu Anneli Pulkkinen, 78 vuoden iässä. Olavi Augusti Patrakka, 70
9 vuoden iässä. Heikki Evald Koskinen, 91 vuoden iässä. Yrjö Pentti Lötjönen, 87 vuoden iässä. Reijo Kalevi Lapakko, 81 vuoden iässä. Anja Annikki Lahtinen, 89 vuoden iässä. Liisa Laila Hellevi Ulvinen, 88 vuoden iässä. Martti Johannes Siitonen, 87 vuoden iässä. Silja Maria Hämäläinen, 94 vuoden iässä. Veli Matti Pelkonen, 72 vuoden iässä. Seija Armida Multanen, 88 vuoden iässä. Huhtikuussa haudattu. Veikko Ensio Martikainen, 78 vuoden iässä. Ahti Olavi Julkunen, 73 vuoden iässä. Leena Tuulikki Monto, 81 vuoden iässä. Kirsti Maria Helena Hallikas, 74 vuoden iässä. Rauno Arvo Antero Kärkäs, 86 vuoden iässä. Sulho Tapio Viuhkonen, 82 vuoden iässä. Riitta Anneli Pulkkinen, 70 vuoden iässä. Antti Kalevi Koho, 68 vuoden iässä. Kauko Armas Immonen, 77 vuoden iässä. Osmo Kalervo Pellinen, 67 vuoden iässä. Sirpa Helena Papinniemi, 75 vuoden iässä. Sirpa Marjatta Puranen, 82 vuoden iässä. Gunnar Ensio Salmela, 85 vuoden iässä. Helvi Maria Kyllikki Hynninen, 101 vuoden iässä. Ritva Sinikka Elo, 84 vuoden iässä. Kalevi Johannes Ignatius, 84 vuoden iässä. Hilkka Marjatta Jäppinen, 94 vuoden iässä. Veli Kalevi Korhonen, 89 vuoden iässä. Jouko Olavi Kokkonen, 88 vuoden iässä. Eira Sisko Matikainen, 93 vuoden iässä. Aimo Kalevi Savolainen, 81 vuoden iässä. Eine Emilia Kolehmainen, 85 vuoden iässä. Vladimir Karvanen, 77 vuoden iässä. Kari Allan Kärkkäinen, 78 vuoden iässä. Leo Aulis Komi, 90 vuoden iässä. Sylvi Olerva Rautio, 93 vuoden iässä. Helka Annekki Huhtanen, 85 vuoden iässä. Pertti Sakari Mustonen, 80 vuoden iässä. Anja Kaarina Nevalainen, 87 vuoden iässä. Kirsti Sanelma Halonen, 79 vuoden iässä. Toukokuussa haudattu. Leo Pietari Lyytinen, 87 vuoden iässä. Veijo Kalervo Keinänen, 69 vuoden iässä. Kaija Maria Kemppi, 87 vuoden iässä. Kauko Nevalainen, 88 vuoden iässä. Tyyne Telervo Hirsalakka,
85 vuoden iässä. Leila Kaarina Karppinen, 84 vuoden iässä. Jukka Heikki Hulkkonen, 71 vuoden iässä. Jouni Vilho Suominen, 88 vuoden iässä. Raija Selina Häyhä, 89 vuoden iässä. Rauni Sisko Tuulikki Kaukonen, 84 vuoden iässä. Seija Sinikka Hämäläinen, 79 vuoden iässä. Marja-Leena Piepponen, 72 vuoden iässä. Rauha Löppönen, 90 vuoden iässä. Vesa Ilkka Tapani Räikkönen, 52 vuoden iässä. Kirsti Martta Inkeri Korpiluoma, 94 vuoden iässä. Eeva-Liisa Kalkela, 82 vuoden iässä. Urho Velling, 94 vuoden iässä. Matti Tapio Rasimus, 78 vuoden iässä. Lea Margit Peltonen, 89 vuoden iässä. Anja Kaarina Lappalainen, 71 vuoden iässä. Matti Lauri Aleksandri Kuisma, 67 vuoden iässä. Esko Martti Pekkanen, 77 vuoden iässä. Mauri Ensio Tiihonen, 86 vuoden iässä. Pentti Lallukka, 91 vuoden iässä. Martti Olavi Kiuru, 72 vuoden iässä. Mikko Sakari Rissanen, 84 vuoden iässä. Leena Kaarina Myllys, 87 vuoden iässä. Eeva Marjatta Henttonen, 91 vuoden iässä. Merja Helena Vesivalo, 49 vuoden iässä. Silja Sanelma Hyväkkä, 99 vuoden iässä. Hannu Tapio Karhu, 64 vuoden iässä. Hannu Juhani Aareskoski, 71 vuoden iässä. Allan Ingeborg Jägerruus, 97 vuoden iässä. Arvo Antero Forsman, 82 vuoden iässä. Pauli Johannes Nenonen, 74 vuoden iässä. Mika Antero Vakkilainen, 52 vuoden iässä. Oili Mirjami Lapakko, 70 vuoden iässä. Kesäkuussa haudattu Esko Asser Rossi, 81 vuoden iässä. Arto Tapani Karppinen, 66 vuoden iässä. Aulis Paavali Kontinen, 91 vuoden iässä. Kirsi Anttonen, 89 vuoden iässä. Sytytämme vielä yhden kynttilän hänelle, jonka nimeä ei ole tässä tilaisuudessa mainittu. Thank you.
Jumala, Herra Sebaot, lohduta meitä. Kirkasta kasvosi, niin me saamme avun. Tule Kristus ja auta meitä. Lunasta meidät armosi täyteen. Herra, kuule rukoukseni. Kallista korvasi huutoni puoleen. Rukoilkaamme. Herramme ja Jumalamme, me ylistämme sinua siitä, että olet ottanut meidät pyhien yhteyteen. Muistamme kiitollisina eri aikoina eläneitä todistajiasi, jotka ovat kirkastaneet nimeäsi. Auta meitä seuraamaan heitä osana sinun uskovien pitkässä ketjussa. Tahdomme rohkeasti tunnustautua omiksesi ja levittää ympärillemme iloa ja luottamusta, kunnes saamme kaikkien pyhiesi kanssa nähdä sinut kasvoista kasvoihin. Lausutan yhdessä Isä meidän rukous. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Kiittäkäämme Herraa. Siunatkoon teitä, kaikki valtias ja armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Aamen, aamen, aamen. Thank you.
Se, mikä kylvetään katoavana, nousee katoamattomana. Mikä kylvetään vähäpätöisenä, nousee kirkkaana. Ja mikä kylvetään heikkona, se nousee täynnä elämää. Oikein hyvää ja siunattua pyhänpäivän iltaa teille kaikille. Lähtekää nyt rauhassa, palvelkaa Herraa ja toinen toistanne iloiten.